word is on the street. I don't know how to feel about what you say to me. Cause the party pills, they won't give me no release. Nothing but a cheap thrill, no chance of a remedy, no. Bad things be spread around, no, let it go, just turn it down. Don't be a fool, don't be a clown. Can't tell me, won't tell me nothing anyhow. Bad things be spreading around, no, let it go, just turn it down. Either way I'm... Liisa tässä navigoi meidät oikealle reitille. Mitkä on tunnelmat? Vähän hirvittää, että mihin sitä itseänsä taas pistää, mutta mä oon vieläkin elossa. Vielä toistaiseksi. Katsotaan miten käy. Me ollaan kävelty 30 metriä. Ja me ollaan nyt jo hengästyneitä. Apua! En mä jaksa enää. Okei. Ei tossa ole se paha pudotus. Mut Hennalla on korkein paikkakammo ja se vaan huutaa, että Liisa ei älä tee sitä. Ja mä haluun tietysti kiiveillä. Kuuliks sä mitä sanoin? Damn! Shit, okei, päästiin. Henna, ne patukat on täällä mun taskussa. No ne ampparit on tuossa repun kimpussa. Mikä niitä kiinnostaa? Se on varmaan se vesi, jonka mä pistin tonne reppuun. Se on varmaan se. Noniin, mikä menee. Kiitos. Eli meidän piti siis tehdä se semmonen niinku 30 minsaa plus 30 minsaa extreme kiipeily, mut mitä kävi? Me vähän eksyttiin polulta ja mennäänkin vähän pidempään reittiä. Mut me tehtiin sit meille siitä extreme, kun se ei ollut muuten. Muuten oli tarpeen. Nyt lähdettiin vähän juokseen. Nyt me ollaan tiellä. Ja me ajateltiin juosta kohta. Tai siis nyt. Niin. Kauhennaa! About what they say.